Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Mietitään tänään sitä, että mikä ton markkinan oikein saisi liikkeelle. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Tässä markkina on nyt viimeiset 3 viikkoa ja oikeastaan sahannut aika lailla paikoillaan. Totta kai ylös ja alas liikkeitä löytyy, mutta jos katsotaan 3 viikkoa takaperin, niin siitä ei olla ihan hirveästi pisteluku mitattuna liikuttu yhtään mihinkään SP500 puolella, mikä meillä täällä on vähän niin kuin benchmarkkina täällä Traders Clubin puolella. Ja nyt sitten tänään, niin sulla olisi ilmeisesti jotain sellaisia ideoita siihen, että mitkä voisi olla sellaisia katalyyttejä sille, että toi markkina saataisiin ampasa edes johonkin suuntaan, koska tämä alkaa olla aika tylsää. No on todella tylsää, eli ei juuri minnekään liikettä ja tuntuu siltä, että jos päivän aikana liikutaan johonkin, niin päivän päätteeksi se sama liike on kelattu toiseen suuntaan takaisin, eli ei juurikaan menty mihinkään useampaan viikkoon, myös niin kuin päivien rangeit, eli se, että kuinka paljon päivän aikana liikutaan ylös ja alas, niin on alkanut kapenemaan. Sen huomaa kanssa, että VIX, eli tämä pelkokerroin, joka kuvaa sitä volatiliteettia, se on myös laskenut tosi paljon, eli volatiliteetti kuivuu tällä hetkellä, tuntuu siltä, että markkina odottaa jotain, ja onhan tässä ollut paljon odotettavaakin, eli tuloskausi on nyt isoin viikko on käynnissä, ja saadaan isolta yhtiöiltä tuloksia. Tänään tiistaina, kun kuvaillaan, niin saadaan myöhemmin tulokset Microsoftilta ja Alphabetilta, ja huomenna sitten taas Metalta, torstaina Amazonilta ja ensi viikolla vielä Applelta. Eli ehkä markkina haluaa nähdä, että onko siellä tuloksissa nyt heikkoutta, mitä yhtiöt sanoo tulevaisuudesta, ja sen jälkeen sitten päätetään, että mihin suuntaan markkina lähtee. Tai sitten ensi viikolla on myös niin kuin makron puolesta isoja tapahtumia, eli ensin keskiviikkona kuullaan taas keskuspankilta, että miten korkoja viilataan uuteen asentoon, ja muutenkin, mitä keskuspankki sanoo sitten tulevaisuudesta, mikä ehkä enemmän kiinnostaa kuin se, että nähdään se luultavasti odotettu 25 korkopisteen koronnosto. Ja sitten vielä ensi viikolla perjantaina tulee myös Yhdysvaltain työllisyysraportti, mikä nyt on varmaan se, mikä markkinaa kiinnostaa kaikista eniten noista makroluvuista tästä eteenpäin. Eli markkina on nyt semmoisessa wait and see -muodissa tällä hetkellä ja tuntuu siltä, että odotetaan niin kuin uutta dataa, kunnes uskalletaan tehdä se seuraava liike ylös tai alaspäin. Tässä vielä visuaalisesti tämä tämän kuun liike, eli viime kuussa kun on pörssi sulkeutunut, niin ollaan aika lailla samoilla tasoilla just tällä hetkellä, kun kuvaillaan. Eli ei tosiaan olla liikuttu juuri mihinkään, vaikka toki onhan tuossa niin kuin näkyy, niin ylös- ja alasliikettä piisannut, ja ehkä just sille tosi nopeille kaupankävelijöille on löytynyt pelipaikkoja, mutta sitten taas tämmöiselle, joka haluaa odottaa päiviä tai viikkoja, niin kyllä ainakin omassa päädyssä tämä peli alkaa tuntua vähän pitkäveteiseltä, vaikka toki tämmöistähän tämä normaalisti ehkä on, että me siinä koronan jälkeen ehkä totuttiin vähän semmoiseen nopeatempoisempaan ja äkäisempään markkinaan. Joo, tosiaankin, jos mennään muutama vuosi taaksepäin ja aikaan ennen koronaa, niin silloinhan nämä markkinaliikkeet oli paljon pienempiä. Et se ei ole niin kuin se normaali, mitä nyt ollaan viimeiset pari vuotta eletty tässä. Ja nämä liikkeet, mitä nyt viimeisten parin viikon aikana ollaan nähty, niin on enemmänkin sitä normaalia, jos mennään niin kuin pidemmälle tarkastelemaan historiaa, että mikä se on se SP500 päivärange, niin tämä on niin kuin lähempänä sitä normaalia. Et siinä mielessä tämä on niin kuin markkina palaamassa ehkä jossain määrin normaaliin, etenkin jos nyt ei saada mitään uusia ikäviä yllätyksiä, koska yleensä laskut ja laskeva markkina niin tarkoittaa isompaa volatiliteettia, sitten taas nouseva markkina yleensä pienempää volatiliteettia, ja jos nämä kriisit alkaa pikkuhiljaa väistymään tästä ja mahdollisesti lähdetään uuteen nousumarkkinaan, niin se varmastikin tarkoittaa sitä, että volatiliteetti on pienempää, mutta kyllä näitä liikkeitä aina välillä tulee isompiakin, mutta voi olla, että välissä menee aina pidempi aika, kuten nytkin 3 viikkoa ollaan menty käytännössä pelkästään sivuttain. Mutta markkina on periaatteessa nyt tullut tuohon nousevalle 20 emalle, mistä me viime viikolla puhuttiin, että jos tämä markkina nyt haluaa näyttää semmoista
vahvuutta, niin se luultavasti se vahvuus löytyy tuosta 20 eman tasolta suurin piirtein. Sen ei tarvitse olla justiinsa se 20 eman kosketus, mikä nyt ollaan muuten tänään saatu tässä aamupäivän aikana jo, vaan se voi löytyä jostain tuosta 20 eman tasoilta tai tästä 20 ja 50 välistä. Mutta kuten viime viikolla puhuttiin, niin käytännössä joka päivä, kun mennään eteenpäin ja hinta pysyttelee täällä rangen yläreunassa, niin se tekninen kuva kuitenkin tässä vahvistuu, koska kuten viime viikolla katsottiin sitä kuvaa, missä nähtiin useita eri liukuvia keskiarvoja 20 liukuvaa sinne 250 liukuvaan asti, niin käytännössä se tällä hetkellä tarkoittaa sitä, että kaikki liukuvat keskiarvot lähestyy hintaa, eli ne osoittaa ylöspäin ja on nousevia ja se järjestys niiden välillä koko ajan muuttuu siihen niin kuin teknisesti parempaan asentoon tällä hetkellä, kun hinta on niiden kaikkien liukuvien keskiarvojen yläpuolella. Mutta varmaan ainakin se, että jossain vaiheessa se isompi liike taas tulee, ja onko se tällä viikolla vai vasta seuraavalla viikolla, se on kysymysmerkki, mutta se voi hyvinkin tällä viikolla, ja kun saadaan suurin osa noista tuloksista pois alta, niin markkina päättää, että oliko ne tulokset sitten hyviä vai huonoja, ja mitä se kertoo yhtiöiden tulevaisuudesta. Niin semmoinen 50 pisteen liikekin, kun saadaan tästä seuraavaksi, niin se jo selkeästi alkaa muokkaamaan tätä graafia erinäköiseksi, ja alkaa niin kuin lisäämään todennäköisyyksiä siihen, että joko rikotaan ylöspäin tuo 4200 tai sitten tämä 4100 alaspäin ja lähdetään hakemaan vauhtia pikkasen alempaa. Mutta hyvin mielenkiintoista, mihin seuraavaksi mennään ja jos pitäisi jotain oletuksia laittaa, niin tällä hetkellä, koska ollaan kaikki liukuvien keskiarvon yläpuolella, ja markkina näyttää, ettei niin kuin ehkä pienet tulospettymyksetkään sitä saa laskemaan, kuten viime viikolla nähtiin. Ehkä niin kuin seuratuin yhtiö oli varmaan Tesla, puhutaan siitä vähän lisää myöhemmin, ja Netflix ehkä toinen tämmöinen isompi teknologiayhtiö, jolta molemmilta tuli tulospettymykset, niihinkään markkina ei suuremmin laskenut. Joten nyt jos saadaan näiltä kaikista suurimmilta yhtiöiltä, joilta tällä viikolla kuullaan suurimmalta osalta tuloksia, niin jos sieltä saadaan niin kuin hyviä uutisia, niin se voi hyvin olla, että tällä viikolla jo lähdetään sitten nousemaan tästä, mutta ehkä yhteenvetona voisi sanoa, että tällä hetkellä ainakin hieman todennäköisempää on se, että ylöspäin jatkettaisiin kuin alaspäin tämmöisessä teknisessä asetelmassa. Ja jos katsotaan muita indeksejä, niin nämä näyttää aika samantyyppiseltä. Nasdaqissa ihan oikeastaan samanlaista kuvioa. Pyöritään tässä 20 eman tuntumassa. Tämä on ehkä pikkasen heikomman näköinen kuin tuo SP500. Toki tämä indeksi on noussut, kuten viime viikolla katsottiin, niin huomattavasti enemmän tämän vuoden alusta taas kuin SP500, mutta tämäkin näyttää niin hyvältä niin pitkään, kun pysytään tässä 20 ja 50 välissä ja löytään tukea sieltä ja mahdollisesti saadaan uusi pomppu ylöspäin sitten sieltä. Ja se ainoa huolenaihe oikeastaan näissä indekseissä on tämä Russell 2000-indeksi, eli small cap-yhtiöt. Tämä on pysytellyt täällä 200 liukuvan keskiarvon alapuolella. Ja tämä niin kuin, on huolestuttavan näköinen näistä indekseistä toki niin kuin kooltaan, ja jos katsotaan sitä yhtiön rakennetta, niin ei niitä kaikista suurimpia yhtiöitä, mutta jos markkina kokonaisuudessaan on lähdössä ylöspäin, niin kyllä tämänkin pitäisi päästä punnertamaan tuonne takaisin 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle ja sitä kautta sitten ylöspäin. Eli sä et näe, että tämä indeksi välttämättä vetäisi muita indeksejä mukana? No joskus se on se yksittäinen indeksi, joka vetää ne kaikki muut mukanaan, mutta yleensä se on se ne indeksien tai ne suurimmat yhtiöt ja ne isoimmat indeksit, jotka vetää sitten loppupeleissä ne heikommatkin siellä mukanaan, mutta en osaa arvioida, että voiko tällä kerralla olla niin, että tämä yksi niin kuin pienempiä yhtiöitä kuvaava indeksi vetää sinne muut mukanaan, mutta on ehkä yksi pieni varoitussignaali siitä, että ei nämä yhtiöt niin kuin tällä hetkellä kuitenkaan hirveän laajalla rintamalla nouse tuolla. Ja jos pompataan Bitcoinia, mistä puhuttiin viime viikolla, että täältä haetaan niitä ostopaikkoja silloin, kun lasketaan tänne ensimmäiselle Fibonacci-tasolle, niin sieltähän tultikin aika nätisti alaspäin viime viikon huipuista, ja ollaan aika lähellä josta ensimmäistä Fibonacci-tasoa, eli jossain niin kuin näillä tasoilla 27 000 alapuolella, niin olisi tarkoitus ottaa longia tuonne Bitcoiniin, koska tämä näyttää siltä, että tässä olisi potentiaalisesti alkanut vähän isompikin nousuliiket ja nousutrendi ylöspäin. Mainitsit tuossa aiemmin sen volatiliteetti-indeksi eli VIXin, niin mistä se lasku oikeastaan sitten kertoo meille tuosta osakemarkkinakokonaisuutena?
Tosiaankin toi volatiliteetti-indeksi kertoo siitä, että mikä on markkinan odotus seuraavan 30 päivän volatiliteetista. Ja yleensä se, että se laskee huomattavasti, niin kertoo enemmänkin siitä, että ne riskit ja niin kuin pelot markkinaosapuolien kesken on hälvenemään päin, mikä yleensä kertoo taas siitä, että hinnat todennäköisemmin nousee silloin, kun VIX on selkeästi laskussa ja alhaisissa lukemissa. Eli nyt viime viikolla laskettiin käytännössä tämän vuoden 2002 alkaneen karhumarkkinan pohjiin, eli tuonne noin 16 tuolla VIXissä, ja tutkin koko VIXin historiaa, ja siitä löytyy historiadataa vuodesta 1990 lähtien, ja kaikki karhumarkkinat, jotka sen jälkeen on tapahtunut, niin silloin kun ollaan laskettu näin alhaisiin lukemiin, eli tuonne 16 tuntumaan, niin sen jälkeen ei ole koskaan ole tehty enää uusia pohjia karhumarkkinassa, eli käytännössä kertoo ja vahvistaa sitä tarinaa, mitä ollaan nähty monesta muustakin datasta ja siitä, mitä markkina kertoo hinnan perusteella, eli siitä, että se pohja on todennäköisemmin takana, ja todennäköisempää on se, että ollaan niin kuin käännytty uuteen nousumarkkinaan tuolla osakkeiden puolella. Ja se, että on nähnyt monia kommentteja tuolla Twitterissä siitä, että VIX on nyt alempana kuin pitkään aikaan, ja jotenkin se niin kuin koetaan niin, että koska VIX on niin alhainen, niin se tarkoittaisi jotenkin sitä, että markkina kohta laskee. Ei se kerro ollenkaan yleensä siitä, vaan normaalisti silloin, kun VIX on laskenut näille tasoille, niin se kertoo siitä, että ollaan siirrytty uuteen nousumarkkinaan, ja nousumarkkinassa se VIX pysyttelee aina matalalla tasolla, ja heiluu usein semmoisen niin kuin 11 ja ehkä 19 välillä semmoisessa normaalissa nousumarkkinassa. Eli ainakin niin pitkään, niin kun pompataan selkeästi yli 20 tuolla VIXissä, niin ei ole mitään syytä olettaa, että nähtäisiin suurempaa laskua tuolla markkinan puolella. Että se alhainen VIX ei kerro siitä, että markkina tulee laskemaan, vaan se kertoo enemmänkin siitä, että markkina on tästä karhumarkkinasta siirtynyt jonkunlaiseen muuhun vaiheeseen tuolla markkinalla. Ja jos hypätään tähän kuukausigraafille, niin ehkä tästä näkee vielä se paremmin sen, että yleensä semmoisen korkean VIX-periodin jälkeen, silloin kun siirrytään karhumarkkinasta, laskumarkkinasta takaisin nousumarkkinaan, niin nähdään, että se VIX palautuu matalammalle tasolle ja saattaa pysyä vuosia siellä. Eli tässä on tosiaan kuukausikynttilöillä 90-luvun alusta eli nähdään, että silloin kun meillä on karhumarkkina, VIX palautuu mataliin lukemiin, niin se pysyy monta vuotta siellä matalissa lukemissa samaan aikaan, kun osakemarkkina jatkaa ylöspäin. Sama tuossa IT-kuplan puhkeamisen jälkeen, kun VIX on laskenut tänne näille 16 tasoille, eli alemmalle tasolle kuin missä käytiin täällä missään vaiheessa karhumarkkinaa, niin sen jälkeen pysytellään monta vuotta siellä matalalla tasolla ja markkina menee ylöspäin. Sama myös finanssikriisin jälkeen, kun palataan matalimmalle tasolle, niin karhumarkkinan pohja on jo peruutuspeilissä silloin. Ja karhumarkkinoista puheen ollen, niin jostain nyt todella oli jo tässä, ja ne lokakuun-syyskuun pohjat, niin siitähän on jo oikeastaan yli puoli vuotta aikaa, kun ne pohjat viimeksi nähtiin. Ja tästä on pikkasen tilastotietoa myös siitä, että silloin kun on 6 kuukautta kulunut niistä edellisistä pohjista eikä olla uusia enää tehty, niin silloin enää harvoin niitä ollaan tehty. Eli tässä on kaikki karhumarkkinat 1940-luvulta lähtien, ja niin kuin nähdään, niin 1946-luvun karhumarkkinassa käytiin vielä, olisiko toi 7-8 kuukauden kohdalla alemmissa pohjissa, ja sitten IT-kuplan karhumarkkinassa käytiin myös sitten selkeästi alemmissa pohjissa vielä, mutta kaikissa muissa karhumarkkinoissa, silloin kun puoli vuotta on edellisestä pohjista kulunut, niin enää ei olla uusia tehty, ja itse asiassa nuo liikkeet ylöspäin on aika rajujakin ollut osittain. Eli tuossa nähdään sinisellä, että missä tällä hetkellä mennään tuossa, ja tässäkin voi taas vetää niin kuin tilastollisesti johtopäätöksiä siitä, että mikä on todennäköisempää tällä hetkellä siitä historian valossa, että mitä seuraavaksi tapahtuu, kun moni tuntuu vielä odottavan niitä uusia pohjia, niin tuntuu, että alkaa niin kuin tilastollisesti olemaan todella epätodennäköistä, että niitä uusia pohjia tehdään kaikkien niiden tilastojen perusteella, mitä me ollaan täällä eri jaksoissa käyty, ja tuntuu, että joka viikko tulee uusia todisteita käytännössä siitä, että minkä takia se on hyvin epätodennäköistä. Se ei tarkoita, että se on mahdotonta, näin voi käydä, ja kuten tästäkin esimerkiksi näkee, niin 2 kertaa on käynyt niin, että ollaan menty uusiin pohjiin, mutta mikä on todennäköistä, se meitä kiinnostaa täällä, ja niin kuin todennäköisyyksiähän toi treidaaminen on, eli treidataan niitä todennäköisyyksiä, ja todennäköisyydet kertoo tämmöistä tarinaa tällä hetkellä tästä
Sitten jos mietitään sitä, että miltä se markkinasykli yleensä näyttää, niin tämähän on se kuva, mikä yleensä läväytetään tiskiin. Eli siellä on ensin tulee tämä kova kiima, sitten sen jälkeen tullaan vähän alaspäin, jonka jälkeen lähdetäänkin sitten kunnon syöksyyn ja sitten pitkän tämmöisen loivan kauden jälkeen lähdetään vasta uuteen nousuun. Ja miksi markkina yleensä käyttäytyy näin, niin johtuu taas sitten siitä sijoittajien psykologiasta. Että sitten siinä vaiheessa, kun aletaan tulee vähän alas, siinä vaiheessa mietitään vielä, että hei, me ollaan edelleen nousumarkkinassa, mutta sitten sen jälkeen, kun ollaankin puskettu tarpeeksi alas, niin sitten sieltä alkaa jengiä tippua ja haluukin pois sieltä samasta ovesta samaan aikaan, ja sitten tulee vielä se paniikki ja lopulliset myynnit, ja sitten tulee se kunnon crash. Ja sitähän mä itsekin odotin silloin vielä niin kuin viime kesänä ja viime syksynäkin, ja ainakaan mun mielestä sitä ei tullut sitä semmoista kunnon rysäystä. Et toki tultiin paljon alas, ja ehkä sijoittajasentimentissä näkyi se paniikki, mutta varsinaisesti pörssikursseissa ei näkynyt sitä paniikkia. Et jätettiinkö me nyt niin kuin täysin vaan se kohta väliin tästä graafista? Joo, se on hyvä kysymys. Toistan sanoo, että me ollaan vielä täällä complacency-kohdassa ja kohta alkaa se kunnon rytinä vasta, että nyt ei olla nähty vielä juuri mitään. Mutta sitten taas toisaalta, jos miettii ja oikeasti tutkii noita historiallisia karhumarkkinoita ja sitä, miten yleisindeksissä tasolla ollaan liikuttu, niin harvoinhan siellä nähdään niitä todella isoja rysäyksiä. Eli me muistetaan ehkä hyvin, niin kuin mitä finanssikriisissä tapahtui, mitä IT-kulpassa tapahtui, ne on ne 2 ja ainoata 1950-luvun jälkeistä karhumarkkinaa, missä laskettiin yli 50%. Eli se ei ole se normaali, mitä me ollaan nähty tässä viimeisten niin karhumarkkinoiden aikana, jotka on niin kuin helppo muistaa. Ja ehkä tämä kuva mun mielestä kuvaa enemmänkin sitä, että mitä siellä jokaisessa nousumarkkinassa löytyy niin kuin niitä tiettyjä sektoreita, jotka on ollut niitä niin kuin sen syklin suosikkeja, ja niissä ne arvostukset on lähtenyt keulimaan tasoille, missä niiden ei pitäisi ollakaan, ja sen takia ne näyttää usein tältä. Eli niissä nähdään hirveät nousut, ja melkein se koko nousu sitten siinä seuraavassa romahduksessa lasketaan toiseen suuntaan. Ja itse asiassa, jos nyt painaa mieleen, että miltä tämä kurssigraafi näyttää, ja otetaan täältä ehkä se viime syklin suosikki ETF, eli ARK ETF, niin tämä näyttää ihan samalta kuin toi perinteinen, mitä näytetään, että kuinka toi pörssisykli ja psykologia toimii. Eli jos vielä vertaa näitä kahdestaan, niin tässä niin kuin näkee, että tuommoinen parabolinen nousu ja sen jälkeen sitten seuraa tämmöinen lasku, sitten tämä complacency-vaihe ja sitten tämä pitkä raastava lasku, joka päättyy siihen, että tehdään vielä matalampia huippuja, matalampia pohjia muutamaan kertaa, kunnes se lopullinen pohja jää taakse ja siitä lähdetään nousemaan seuraavaan noususykliin. Eli tässä ARK ETF:ssäkin se tiputus tuolta huipulta oli yli 80%, ja käytännössä tämä on kestänyt jo nyt yli 2 vuotta siitä, kun se huippu tehtiin, eli niissä kaikista hypeimmissä sektoreissa ja lapuissa ne huiput tehtiin silloin vuoden 2001 alussa. Nyt ollaan vuodessa 2023 ja tuosta yli 2 vuotta aikaa. Eli niin kuin jo historiallisessakin tarkastelussa, niin toi laskutrendi on kestänyt tosi pitkään. Hyviä aikoja. Lämmöllä muistelen kyllä. Ei enää sitten siinä vaiheessa, kun lähdettiin alas, mutta oli hyvä meininki vielä tuossa 2020 ja 2021 jopa, niin good times. Joo, että jos miettii käytännössä sitä, niin kun, että jos tämä voi niin kuin kuvata sitä, että milloin se alkoi tai minkä näköinen se oli se niin kuin nousutrendi ja se hype siellä niin kuin nousun huipussa, niin ehkä tämä kuvaa myös hyvin sitä, että mikä se oli se paniikki ja tämä kapitulaatiovaihe täällä tämän syklin pohjissa. Eli siinä mielessä voisi niin kuin ajatella, että tämäkin voi osittain jopa vahvistaa sitä teesiä, että ehkä se pohja onkin ohitettu jo, koska niin kuin löytyy tämmöisiä perinteisiä esimerkkejä siitä, että miten se psykologia toimii. Ja nyt jos katsotaan sijoittajapsykologiaa ja sitä, että miten se ja minkälaisia arvoja noissa eri kyselyissä nähtiin tuossa viime vuoden aikana, jos katsotaan vaikka jotain 20 viikon tai jopa 52 viikon keskiarvoa niistä, niin niissä käytiin lukemissa, jossa käytiin finanssikriisin siellä niin kuin pahimmilla hetkillä. Et siinä mielessä sijoittajasentimentin näkökulmasta ollaan kyllä käyty siellä niin kuin paniikin puolella kanssa, vaikka se ei ehkä ole näkynyt aina tuolla sijoittajan allokaatiossa, koska talous on jatkanut niin vahvana ja jokainen oikeastaan saanut pitää työpaikkansa, ei ole tullut semmoisia niin kuin paniikkimyyntejä sitä kautta, mitä normaalisti ollaan ehkä nähty syvemmissä lamoissa ja sitä myötä syvemmissä karhumarkkinoissa. Ja sitten makrodata. Tuossa just äsken pääsit sanomasta tuon työllisten määrä, ja sehän on Jenkeissä niin all time high lukemissa.
tosiaan jos katsotaan, että kuinka paljon käsipareja tuolla jenkkitaloudessa on hommissa, niin ollaan ylitetty selkeästi noin koronaa edeltävät huiput. Jos katsoo kasvun kulmakerrointa, niin se on ollut hurjaa tässä vielä viimeistenkin kuukausien aikana. Eli tämä on niin kuin se, joka pitää jenkkitaloutta tällä hetkellä pystyssä, se supervahva työmarkkina. Ja niin kauan, kun tämä käyrä jatkaa nousuaan, niin ei ole mitään mahdollisuuksia, että jenkkitalous menee taantumaan. Tämän on pakko antaa periksi ennen kuin se taantuma voi koittaa. Kuten ollaan aikaisemmin puhuttu, niin se vaatii sitä, että ihmisiä jää työttömäksi, että se kunnon taantumakierre voi lähteä liikkeelle. Ja tosiaankin tällä hetkellä edelleenkin sitä normaalia trendikasvua nopeampaa tahtia, luodaan uusia työpaikkoja tuolla jenkkitaloudessa. Ja kuten tästäkin niin kuin huomaa, niin nyt ollaan jo selkeästi koronaa edeltävää huippua korkeammissa määrissä tuolla työllisten määrässä. Et siinä mielessä, jos ja kun tämä käyrä jatkaa nousuaan edelleenkin, niin ei ole mikään yllätys, että yritykset alkaa taas muutaman kvartaalin sisällä tekemään uusia ennätystuloksia, koska se talous kasvaa siellä koko ajan ja lisää ihmisiä ja käsipareja on siellä hommissa kuitenkin. Ja tällä hetkellä, kuten ollaan aikaisemmin näytetty tätäkin samaa graafia, eli tämä avoimien työpaikkojen määrä, niin tämähän kertoo siitä, että yritykset haluaa tällä hetkellä palkata enemmän työntekijöitä kuin missään vaiheessa ennen vuotta 2020. Eli avoimia työpaikkoja, kun on toi melkein 10 miljoonaa, niin se on aivan poikkeuksellinen määrä. Eli se kertoo siitä, että edelleenkin yrityksillä on poikkeuksellinen halu palkata uusia työntekijöitä. Eli tämänkin pitää alkaa näyttää selkeitä niin kuin heikkenemisen merkkejä, niin kuin vahvan heikkenemisen merkkejä, kunnes on mahdollista, että toi työpaikkatilanne alkaa kääntymään huonompaan suuntaan. Ja niin kuin siitä ei mitään selkeitä merkkejä ainakaan tällä hetkellä ole, että näin olisi käymässä. Että ehkä niin kuin yksi niin kuin selkeimmistä sektoreista, ja ainakin jos uutisvirtaa on seurannut, niin oli tuo teknologiasektori, josta puhuttiin, missä nähtiin niitä massairtisanomisia tuossa vuoden vaihteessa molemmin puolin. Ja etenkin tammikuussa saatiin pelkästään niin kuin teknologiaan liittyvistä työpaikoista yli 100 000 irtisanomista, ja se on aika iso määrä jo itsessään, mutta niin kuin näkee tästä datasta, niin se on oikeastaan niin kuin pikkasen hiipumaan päin. Etenkin tuolla teknologiasektorilla nyt irtisanottujen määrä. Eli siinä mielessä tässä on niin kuin hyvä kysymys, että nähtiinkö itse asiassa se irtisanomisten huippu ja se heikkous tuossa jo aikaisemmin, ja nyt ollaan ennemminkin menossa oikeaan suuntaan tällä hetkellä, koska ainakin näyttää siltä, että nyt nuo määrät on pienenemään päin. Ja nämä on aika reaaliaikaiset tällä hetkellä, että vaikka meillä on viikko vielä huhtikuuta jäljellä, niin nämä määrät jäänee selkeästi pienemmiksi kuin aikaisemmissa kuukausissa, ja kuten tästä näkee, niin nämä on ennemminkin tämä irtisanomista tällä hetkellä laskussa niin yritysten määrällä kuin työntekijöiden määrällä mitattuna. Eli tämä kertoo ennemminkin niin kuin vahvistuvasta tilanteesta myös niin kuin tuolla nyt tähän asti heikoimmalla sektorilla työllisyyden kannalta. Ja tässäkin on hyvä huomata se, että kun katsotaan sitä, että mitä siellä oikeasti niin kuin nettona tapahtui, kun tässä on pelkästään se, että kuinka paljon ihmisiä irtisanottiin, niin pitää tietysti tarkastella sitä, että kuinka paljon palkattiin, eli mikä se on se nettovaikutus, niin se ensimmäisen 3 kuukauden ajalta tämän vuoden osalta on se, että IT-sektorilta irtisanottiin 27 000 ihmistä, kun taas koko talouteen ollaan palkattu melkein 1 miljoona ihmistä tässä ensimmäisen 3 kuukauden aikana. Eli se on niin kuin nettona aika lähellä nollaan toi IT-sektori, vaikka se on ollut ihan sieltä heikommasta päästä. Eli tämäkin on tietysti nyt vain yksi sektori, eikä pidä liikaa vetää johtopäätöksiä siitä, mutta jos niin kuin miettii sitä, että mitä siellä työmarkkinoilla tällä hetkellä tapahtuu, onko se menossa selkeästi heikompaan päin, niin ei ole mitään selviä merkkejä ainakaan siitä. Että kun se yrittää seuraa mahdollisimman reaaliaikaista dataa ja arvioida sitä, niin ei ole nähtävissä sitä toistaiseksi ainakaan niin kuin sen perusteella, mitä mä itse seuraan, että kuinka se työmarkkina nyt kovin nopeasti heikkeni. Se voi olla, että se data muuttuu tässä seuraavien kuukausien aikana ja alkaakin heikkenemään tosi nopeasti, mutta tällä hetkellä ei ole ainakaan mitään merkkejä siitä, että näin olisi käymässä tai että näin muutenkaan kävisi hirveän nopeasti. Ja jos muutenkin katsoo näitä erilaisia talousindikaattoreita, niin aika mielenkiintoista huomata nyt, kun meillä on jo useamman kuukauden ajalta dataa siitä, että kun me nähtiin monen talousindikaattorin heikkenemään tuossa vuoden 2022 toisella puoliskolla, eli mentiin selkeästi niin kuin alaspäin, tässä on ostopäällikköindeksejä niin euroalueelta kuin jenkeistä, niin nämä on kaikki kääntynyt selkeäseen kasvuun nytten vuoden 2023 puolella. Oikeastaan joka kuukausi, niin kuin tässä näkee, sekä euroalueella että jenkeissä
ollaan selkeästi nousevassa trendissä, ja toi 50-luku tarkoittaa, tai kun ollaan 50 päällä, niin ostopäällikköindeksi tarkoittaa sitä, että se on kasvua, jolloin nämä on kääntynyt tuolta niin kuin supistuvan talouskasvun puolelta tänne takaisin kasvun puolelle. Eli moni näistä talousindikaattoreista ennemminkin ennakoi sitä, että tällä hetkellä ollaan käännytty jonkunlaisesta kuopasta takaisin uuteen nousuun. Eli vähän samaa, mitä me nähtiin tuolla työpaikkojenkin puolella ja teknologiasektorin puolella, eli se heikkous oli etenkin tuossa vuodenvaihteessa, ja nyt ollaan ennemminkin ponnistamassa tuolta kuopasta takaisin uuteen nousuun. Ja nämä ostopäällikköindeksit on suhteellisen hyviä indikaattoreita yleensä myös siitä talouskasvusta. Jos katsoo tätä seuraavaa graafia, niin tässä näkee pikkasen korrelaatiota noiden ostopäällikköindeksien ja bruttokansantuotteen välillä. Eli tosiaankin, jos mietitään Jenkkien bruttokansantuotetta, josta itse asiassa uusin ja viimeisin ennakko julkaistaan tuossa torstaina, niin sieltä odotetaan 2% annualisoitua BKT-kasvua nyt ensimmäiselle kvartaalille. Ja kuten tiedetään, niin viime vuonnahan me Jenkeissä käytiin siellä negatiivisen kasvun puolella. Saatiin 2 peräkkäistä negatiivista kvartaalia ensimmäisellä ja toisella kvartaalilla. Sen jälkeen ollaan ollut aika vahvassa kasvussa itse asiassa tuolla BKT-puolella, että se heikkous ei ole levinnyt koskaan sinne koko talouteen edes niin paljon, että oltaisiin käyty negatiivisissa lukemissa sen ensimmäisen vuosipuoliskon jälkeen. Ja näyttää siltä, että se vahvuus ennemminkin tulee jatkumaan siellä bruttokansantuotteen kasvussa, ja siten koko taloudessa tullaan ennemminkin näkemään tänä vuonna kasvua kuin supistumista. Niin, ja kyllä tästä aikanopsaa näkee sen myös, että sitten tuossa 2020 korona-aikaan plus sitten finanssikriisissä 2008-2009, kun ollaan dipattu kunnolla tällä graafilla, niin sen jälkeen, kun sieltä on päästy ylös, niin aika näppärästi osakekurssitkin on rallatelleet siitä eteenpäin. Toki tämä meidän nykyinen dippi, mikä me ollaan nyt viime aikoina tai viime vuosien aikana nähty, varmaan siellä on ollut sota ja koronnostot ja inflaatio ja kaikki tämä, mutta ne ei loppujen lopuksi ole ollut ihan niin iso töyssy kuin mitä nämä 2 isompaa muuta on ollut tässä graafilla. Et nyt sen jälkeen, kun ollaan päästy takaisin 50 päälle, niin voisi ainakin olettaa tämän niin kuin statistiikan mukaan, että osakekurssit jatkaisi ylöspäin. Joo, tosiaankin meillä on ihan selkeästi niin kuin pohja täällä tällä hetkellä ja monta kuukautta jo paranevia ostopäällikköindeksejä, jotka kertoo siitä, että ollaan selkeästi niin kuin pomppaamassa jonkunlaiselta pohjalta ylöspäin. Ja jos mietitään sitä niin kuin taantumaskenaarioa, niin yleensä kun ollaan menossa kohti taantumaa, niin pikkuhiljaa talousdata alkaa pehmenemään. Eli tässä ostopäällikköindeksissä mentäisiin alaspäin. Tämä on niin kuin täysin päinvastainen tämä niin kuin talouskuva, minkä tämä piirtää tällä hetkellä. Eli nyt ollaan niin kuin enemmänkin vahvistumassa tuolta pohjilta, joka niin kuin kertoo kaikkea muuta kuin sitä, että oltaisiin valumassa kohti minkäänlaista taantumaa. Okei, eli taloudella periaatteessa ainakin näyttäisi menevän ihan hyvin, mutta silti rahastohoitajien sentimentti on aika negatiivinen tällä hetkellä, jos vertaa vuosia taaksepäin, niin kuin tällä graafilla näkyy. Ja se tarkoittaa siis sitä, että jos rahastohoitajien sentimentti on hirveän karhumainen, niin sehän tarkoittaa sitä, että he ei laita osakemarkkinoille ihan niin paljon sitä rahaa, jolloin sitä kuivaa ruutia periaatteessa löytyy vielä mielin määrin, että siinä vaiheessa, kun hekin sitten päättää, että hei, taloudella meneekin hyvin ja he rupeaa laittamaan sitä rahaa lisää takaisin sinne osakemarkkinoille, niin osakekursseilla olisi vähän niin kuin varaa nousta. Joo, ja tosiaankin tämä graafi kuvaa sekä sitä sentimenttiä että myös sitä osakeallokaatiota. Ja kuten nähdään, niin valitettavasti vaikka nämä on mukaan ammattilaisia, niin ne on yleensä aika huonoja markkina-ajoittajia. Ja silloin kun heidän sentimentti on tosi negatiivinen, ne ollaan enemmänkin lähellä siellä markkinapohjaa aina. Ja tähän on tosiaankin merkattu näitä pohjia täällä sentimentti- ja allokaatiopuolella. Ja mä toin nämä samat kuukaudet nyt tuonne SP500 kuukausigraafille, niin voidaan katsoa, että miten nämä osuu tuonne osakemarkkinan näkökulmasta. Niin käytännössä huomataan, että nämä osuu yleensä suurin piirtein täsmälleen pohjiin, tai ainakin siitä eteenpäin ollaan menty lähes aina ja poikkeuksetta ylöspäin. Yksi poikkeus on, kun lokakuussa 2008 rahastonhoitajien allokaatio ja sentimentti saavutti pohjan, mutta siellä osakemarkkina jatkoi valumista vielä useamman kuukauden ajan. Kaikki näistä muista 8 kerrasta niin oltiin korkeammalla 3 kuukautta, 6 kuukautta ja 12 kuukautta myöhemmin. Toi 2008 keissi, silloin oltiin myös korkeammalla 12 kuukauden päästä kyllä jo, mutta ei vielä lyhyemmällä aikavälillä.
Et siinä mielessä niin kuin jokainen näistä 9 kerrasta niin tarkoitti sitä, että osakemarkkina oli korkeammalla 12 kuukauden päästä ja lähes joka kerta myös silloin lyhyemmällä aikavälillä. Et siinä mielessä usein silloin, kun toi sentimentti on super negatiivinen rahastonhoitajien osalta, niin silloin on hyvä aika ollut historiallisesti ainakin ostaa osakkeita. Jos mun laserleikatut silmät näki oikein, niin siinä äskeisellä slaidillahan näkyy myös se, että tämä pessimismi tuolla rahastonhoitajien keskuudessa on alimmillaan tällä hetkellä, jos tätä graafia katsoo, että jopa alempana kuin silloin finanssikriisin aika. Joo, tosiaankin tämä kertoo siitä, että kuinka pessimistisiä sijoittajat on ollut tässä viimeisen vuoden aikana. Ja se on mielenkiintoista huomata kanssa, että minne toi pohja tällä rahastonhoitajien pessimismissä sijoittuu tälläkin kertaa. Eli sehän nyt yllättäen löytyy sieltä lokakuulta 2022, eli silloin kun osakemarkkinat pohjasi, eli silloinkin, jos niin kuin tämä indikaattori, kuten näillä aikaisemmilla kerralla, niin pitää suurin piirtein kutinsa, niin oltiin kaikista pessimistisiä silloin, kun kurssit oli pohjalla, ja 3 kuukautta siitä eteenpäin oltiin noustu, 6 kuukautta eteenpäin siitä ollaan noustu, jos vielä tämä viikko pysytellään sen lokakuun pohjan yläpuolella, ja sitten tuleekin kysymysmerkki, että tuleeko tästä 10. kerta tämän koko havaintohistorian aikana, kun myös 12 kuukautta myöhemmin ollaan korkeammalla, koska myös silloin 2008 oltiin siis korkeammalla kuin silloin, kun se signaali saatiin lokakuussa 2008. Sitten tuloskausi. Se alkoi ja kohta on oikeastaan mennytkin, koska ensi viikon jälkeen niin 27% SP500 markkina-arvosta on raportoinut tuloksensa, eli tämä on oikeastaan kohta pikkuhiljaa paketissa tämä tuloskausi. Kyllä, eli kuten tästä näkyy, niin toi 42% tällä viikolla markkina-arvolla mitattuna on se raportoivien yhtiöiden määrä, eli tämä on se supertulosviikko. Ensi viikolla sitten vielä toi 1/4 ja sen jälkeen ollaankin pikkuhiljaa tuloskauden osalta siinä mielessä paketissa, että ne on ne yhtiöt, jotka osakemarkkinaa oikeasti liikuttaa tuloksien suhteen, että se pienempi silppu tuskin niin paljon merkkaa sen osakemarkkinan suunnan suhteen, eli tämä painottuu aika pitkälti näihin 2 viikkoon nyt, ja toivottavasti täältä saadaan sitä merkkiä siitä suunnasta, että mihin suuntaan annetaan lupa osakemarkkinalle lähteä sitten, että onko tulokset hyviä vai huonoja ja mitä tulevaisuus näyttää. Ellei Fedi pilaa kaikkea ensi viikolla. No toki se on tietysti mahdollisuus kanssa. Mutta jos pysytellään näissä tuloksissa ja otetaan käsittelyyn pitkästä aikaa Tesla. Eli mitä Teslalle kuuluu? Tuloshan oli odotetusti aika heikko, koska isoja hinnanalennuksia ollaan tehty ja katteet on kärsinyt tosi pahasti tässä tämän vuoden aikana näiden hinnanalennusten myötä. Ja jos mennään sinne syyskuuhun takaisin, niin silloinhan mä näissä jaksoissakin sanoin, että nyt Teslan tilauskirjat näyttää vähän heikolta ja voi olla, että heikkoutta näkyy seuraavan 12 kuukauden aikana. Ja siinä vaiheessa myös myin sen ikään kuin pitkäaikaisen position, mitä olin pitänyt siihen asti melkein 1,5 vuotta Teslaa ja tulevaisuus näytti sen verran heikolta siinä vaiheessa, että se oli hyvä aika irtautua. Nyt peruutuspeliin katsoen se oli vielä parempi aika irtautua, koska myin osan positiosta silloin yli $300 hintaa, loput 270 tasolta suurin piirtein. Ja tiedetään, mitä kurssille sen jälkeen tapahtuu. Eli se fundamenttien kehitys meni huomattavasti vielä heikommaksi siitä, mitä mä odotin. Että odotin jotain heikkoutta, mutta se menikin superheikoksi. Ja sen jälkeen Tesla on tehnyt vielä päätöksiä noiden hinnanlaskujen myötä, mikä on muokkannut tosi paljon sitä yhtiön marginaalikuvaa ja sitä kasvukuvaa, että kuinka paljon se tulos voi kasvaa, tai oikeastaan se pienenee tänä vuonna sen takia, koska niitä marginaaleja laskettiin niin paljon. Eli se on muuttunut tosi dramaattisesti ja oli aika yllättävää, että noita hinnanlaskuja jatkettiin. Eli itse ajattelin ainakin sen ensimmäisen ison hinnanlaskun jälkeen, mikä nähtiin tammikuussa, että okei, tehdään tämä niin kuin kerralla, lasketaan kerran hintoja ja ne on siinä, mutta nyt ollaan nähty sen jälkeen, että hintoja ollaankin laskettu vielä senkin jälkeen useamman kerran, josta kaikki ei edes vielä näy tässä ensimmäisen kvartaalin tuloksessa siten se marginaali tulee entisestään pienenemään ja ehkä näin niin kuin osakkeen omistajan näkökulmasta, jota en siis ole, mutta osakkeen omistajan näkökulmasta se oli aika katastrofaalinen toi konferenssipuhelu, jossa Musk ja muu johtoryhmä sanoi, että he katsoo ja priorisoi ennemminkin myyntimäärien kasvua kuin sitä, että kuinka paljon marginaaleja saadaan. Että se oli niin kuin aika pahan kuulonen osakkeenomistajan näkökulmasta, että jos näkee, että mikä se oli se bruttokatteen tiputus jo tässä ensimmäisellä kvartaalilla ja näyttää siinä mielessä
pahalta ton marginaalin suhteen nyt lyhyellä aikavälillä, että se tulee olemaan kyllä paineessa ja niin kuin toi johto kommentoi, että sitä hintoja saatetaan edelleenkin laskea tästä, että sitä ei missään nimessä luettu pois sieltä, että se kyllä niin kuin muovaa Teslan sijoitusteesiin ja niin kuin kaikissa sijoituksissa niin sitä mukaan uutta dataa tulee ja niin kuin ehkä yllättäviä muutoksia tapahtuu, niin sitä omaa näkemystä pitää aina muuttaa. Et hyvä, että muutin ajoissa omaa näkemystä Teslan suhteen silloin syksyllä hyppäsin pois siitä, koska kurssi on laskenut sen jälkeen ja noi muutokset siinä, mitä Tesla on tehnyt ja mitä se on nyt kommentoinut, niin on kyllä yllättänyt, että en olisi ikinä uskonut, että lähdetään niin kuin priorisoimaan ennemmin sitä määrää ja painetaan noin rajusti noita katteita alaspäin pelkästään sen suhteen, että pystytään kasvamaan. Eli mun näkemys on, että Tesla pystyisi myymään aika samanlaisen määrän autoja tässä ympäristössä kuin vaikka viime vuonna samoilla korkeilla marginaaleilla, mutta kun halutaan jonkun verran kasvua tänä vuonna, semmoista 3-40% kasvua, niin sitten on pakko taas painaa selkeästi niitä marginaaleja, koska nyt on niin kuin taloudessa aika heikko aika ja ihmiset, jos miettii noita niin kuin kaikista isoimpia hankintoja, vaikka asunnot on hyvä esimerkki tästä, nähdään kuinka jäissä asuntomarkkinaa tällä hetkellä korkeampien korkojen takia. Se osuu tietysti vahvasti myös tämmöiseen niin kuin premium-hinnoiteltuun autoon, jotka käytännössä melkein kaikki rahoitetaan, jossa korot on noussut paljon ja sitten niin kuin myös niissä tällä hetkellä on jonkunlaista jäähtymistä sillä markkinalla ja se kasvu ei ole yhtään niin nopeata kuin se olisi normaaliympäristössä. Eli jos mä olisin Teslan johdossa, niin luultavasti tyytyisin vaan tämän vuoden vähän alhaisempiin myyntimäärin. Ei välttämättä edes hirveästi tarvitsisi laskea viime vuodesta, vaan se vaan tarkoittaa sitä, että ei pystytä kasvattamaan sitä määrää sen kapasiteetin kasvun myötä, vaan pitäisi vaan pysytellä siinä pienemmässä määrässä, mutta säilyttää sen korkeammat marginaalit ja ennemminkin katsoisi, että se kasvu tulee sitten, kun taloudessa alkaa tapahtumaan taas parempia asioita ja ihmiset uskaltaa tehdä näitä suurempiakin hankintoja. Noista firmojen konferenssipuheluista puheen ollen, niin tiesitkö sä, että niitä pystyy kuuntelemaan nykyään Nordnetin palvelun kautta? Pystyy vai? Joo, mä voin näyttää nopsa. Eli jos nyt vaikka haluaa esimerkiksi kuunnella Teslan konferenssipuhelua, niin etsii Teslan tuolta meidän palvelusta. Sen jälkeen sitten tuosta toi yleisnäkymän välilehti, siellä on sitten tämä osavuosiraporttikohta, ja siitä kun täräyttää raidan soimaan, niin sieltä lähtee sitten konferenssipuhelu käyntiin ja voit kuunnella nykyään Nordnetin palvelun kautta. Good afternoon, everyone, and welcome to Tesla's first quarter 2023 Q&A webcast. My name is Martin Vieca, VP of Investor Relations, and I'm joined today by Elon Musk, Zachary Kirk. Mutta sitten jatketaan normaaliohjelman parissa. Joo, mutta ainakin lyhyellä aikavälillä tuntuu siltä, että ollaan tehty jotenkin osakkeenomistajan näkökulmasta heikkoja päätöksiä, jopa tarpeettoman heikkoja päätöksiä. Ja toinen asia on sitten vielä se, että tuossa konferenssipuhelussa korostettiin sitä, että nyt vaikka myydäänkin pienemmällä bruttokatteella näitä autoja, niin Teslalla on mahdollisuus tehdä tuottoa näistä myydyistä autoista myöhemmin myymällä sitten erilaista softaa YMS. Eli etenkin FSDtä, eli autonomisen ajamiseen softaa, mikä siis ei ole vielä valmis, mutta Tesla uskoo sen valmistumaan jossain vaiheessa ja sitten pystytään myymään isolla hyvällä katteella sitä softaa siinä vaiheessa. Et sitä kautta sen fleetin kasvattaminenkin voisi olla niin kuin hyvä asia Teslan näkökulmasta. Ja mä oon itse niin ajatellut sitä FSDtä, että se on ollut aina hyvä semmoinen optio, joka toteutuessaan tuo paljon arvoa, mutta on ennemmin tietysti priorisoinut sitä, että niitä autoja myydään korkealla katteella. Nyt kun sitä katteesta puristetaan pois ja niin kuin painotetaan ennemminkin sitä FSDtä, joka ei ole lainkaan varmaa, niin se ei taas niin kuin siinä sijoitusteissa ole yhtään niin hyvä optio mun mielestä, kun se pelkästään, että meillä olisi jo valmiiksi hyvät katteet ja siihen päälle vielä tämä toinen hyvän katteinen vaihtoehto päälle, joka on optio onnistuessaan. Eli sitäkin kautta se sijoitusteesi on pikkasen muuttunut. Mutta nämä on ehkä niinku lyhyen tähtäimen asioita ja tässä on niinku pidemmällä aikavälillä taas varaa kyllä parantaa. Jos miettii niin kokonaisuutena, että mitä noita Teslan hinnoissa on tapahtunut, niin se ei ehkä ole ollenkaan niin dramaattinen se muutos, kun ehkä niin kuin uutisoinnin kannalta on taas voinut ajatella. Tuossa on Teslan hinnat Jenkeissä vuoden 2020 alussa ja nyt tällä hetkellä. Eli kuten nähdään, niin Model 3 perusmallin hinta on itse asiassa korkeampi kuin vuoden 2021 alussa ja Model Yn perusmallin hinta
on täysin sama. Eli siinä mielessä hinnat ei ole niin kuin parin vuoden takaa oikeastaan muuttunut juurikaan, vaan tuossa niin kuin nähtiin vahva hinnankorotusjakso, missä Tesla nosti useita kertaa hintoja, niin melkein 10 kertaa hintoja tuossa vuoden 2021 ja 2022 vuoden aikana, kun inflaatio jylläsi ja etenkin noissa raaka-aineissa hinnat kallistu huomattavasti. No nyt hinnat on tullut niissä raaka-aineissa jonkun verran alaspäin, eli osittain se niin kuin hinnan alennus ollaan pystytty siellä kulupuolella kompensoimaan, mutta ei lähellekään kokonaan niin kuin nähtiin tuosta bruttokatteen tippumisesta. Mutta jos mennään tuonne vuoden 2021 alkuun, niin silloinhan Tesla pystyi tekemään tosi hyvällä katteella niitä autoja. Eli siinä mielessä se, että myytäisiin niitä tähän hintaan, niin se on ollut aikaisemminkin mahdollista tehdä niin kuin hyvää katetta niissä, mutta nyt hinnat on vaan noussut sen verran, että tällä hetkellä se kate ei ole niin hyvä, mutta tulevaisuudessa Teslalla on tosi paljon erilaisia näitä ohjelmia hintojen laskemiseksi tai kustannusten laskemiseksi, jolloin pystytään taas sitä katetta parantamaan niiden omien kustannussäästöohjelmien kautta. Ja sehän on ollut se Teslan vahvuus tähän mennessä ainakin, että ollaan pystytty tekemään paljon tehokkaammin asioita kuin muut, jolloin ollaan pystytty saamaan niin kuin samaan hintaan paljon ihan erilaisia katteita. Ja nyt nämä hinnat, minne noi autohinnat on tippunut, niin ei oikeastaan kukaan muu valmistaja pysty näillä hintatasoilla kilpailemaan Teslan kanssa, jos mietitään sitä niin kuin hinta-laatusuhdetta, että minkälainen auto on kyseessä speksien kannalta. Harva näistä perinteistä valmistajasta on vielä kertonut sitä, että minkälaista katetta tekee noilla omilla tuotteillaan. Ford ja Volvo on ensimmäisiä, jotka on lähtenyt julkistamaan noista sähköautoista tilastoja, ja molemmat tekee niitä tappiota. Eli nuo yhtiöt tällä hetkellä ei ole sähköautoissa sen takia, että niistä tehdään voittoa, vaan sen takia, että kuluttajat pakottaa niitä yhtiöitä siirtymään sinne, sekä sinne on pakko tässä vaiheessa siirtyä, jotta sitä markkinaosuutta pystytään voittamaan siellä sähköautoissa, ja sitten toivotaan, että erilaisten kustannussäästöohjelmien kautta joskus Fordin tapauksessa he toivovat, että vuonna 2026 päästäisiin voitolliseen valmistukseen sähköautojen osalta. Eli siinä mielessä Teslan kanssa on aika haastavaa tällä hetkellä kilpailla siellä, että vaikka näennäisesti siellä yhtiöt myy niitä autoja ja saavuttaa jonkun verran markkinaosuutta, niin se tehdään tappiollisesti, eli ei niin kuin liiketoiminnan kannalta pitkäjänteisesti ajateltuna mitenkään kestävästi. No niin kuin tarkensitkin jo tuossa aiemmin, että nämä on vähän niin kuin lyhyen aikavälin juttuja, mutta miten se pitkä tähtäin nyt sitten Teslan kohdalla, onko se edelleen yhtä kristallin kirkas? No se ei ole lainkaan niin kirkas, koska tässä on muuttunut niin moni tekijä, ja tuntui siltä, että jos miettii sitä vuoden 2020 ja 2021 sitä operatiivista suorittamista, niin se oli aivan timanttista, että koko ajan ylitettiin kaikki odotukset ja tehtiin asioita nopeammin kuin odotettiin, ja jopa ne niin kuin härkäsimmät Teslan seuraajat joutui yllättymään jatkuvasti niissä odotuksissaan. Nyt taas ei ole lainkaan ollut niin kuin timanttisen olosta tämä suorittaminen vuoden 2022 tai 2023 aikana, jolloin kysymysmerkki on se, että onko jotain tapahtunut siellä yrityksessä, miksi ei pystytä siihen, vai onko tämä markkinaolosuhteet vaan ollut niin heikot tuolla automarkkinalla. Tiedetään, että vaikka Jenkeissä oli heikoin automyynti viime vuonna 10 vuoteen. Toki tämmöiset asiat niin kuin vaikuttaa huomattavasti siihen, että minkälaiseen suoritukseen pystytään, etenkin kun yritetään kasvaa superkovaa samaan aikaan niin kuin taantuvassa markkinassa ja niin kuin vaikeassa ympäristössä. Et siinä mielessä se voi olla, että se ei ole yhtiökohtaista, jolloin sitten taas, jos tämä niin kuin timanttinen operatiivinen toiminta jatkuu tulevaisuudessa samalla tavalla, mitä me ollaan niin kuin historiassa nähty, niin ehkä voi niin kuin odottaa taas pidemmällä aikavälillä niin kuin timanttisia asioita koko yhtiön kannalta. Ja jos katsoo Investor Day-tapahtumaa, minkä Tesla piti tuossa maaliskuun alussa, niin kyllähän siellä niin kuin hyvin mielenkiintoisia innovaatioita esiteltiin ja asioita, jotka taas vie Teslaa jopa nopeammin eteenpäin sitten kuin nuo kilpailijat. Eli siellä esiteltiin toi uusi seuraavan sukupolven alusta, jossa tullaan valmistamaan tuommoista pienempää autoa, ja esiteltiin asioita, jotka johtaa jopa 50% kustannussäästöön verrattuna tuohon nykyisiin malliin, mitä valmistetaan. Ja siellä käsiteltiin tosi laajasti eri segmenttien näitä kuulumisia, ja sitä kautta saa varmasti tosi hyvän kuvan, jos Tesla kiinnostaa sijoituskohteena pidemmällä aikavälillä siitä, että mitä siellä yhtiössä tapahtuu ja kuinka
kuinka se yhtiön filosofia toimii. Eli tähän mennessä se on niin kuin osoittanut sen, että se pystyy innovoimaan ja kehittymään nopeampaa tahtia kuin muut autovalmistajat. Siitä esimerkkinä se, että se on selkeästi niin kuin autovalmistuksen tehokkuudessa ohittanut kaikki nuo perinteiset valmistajat, jotka on sitä auton valmistamista harjoitellut jopa 100 vuotta. Eli siellä selkeästi niin kuin jonkunlaista osaamista ja taitoa ja innovointikykyä on. Ja tässä tänäkin vuonna julkistettiin itse tällä viikolla toi Teslan Impact Report viime vuodelta, jossa taas oli dataa siitä, että jos Jenkeissä katsotaan, että minne opiskelijat mieluiten haluaa mennä duuniin, niin SpaceX oli 1 ja Tesla oli 2. Et jos jatkuvasti pystyy palkkaamaan ikään kuin parhaita työntekijöitä, niin luultavasti he tehokkuudellaan ja innovointikyvyllä ja taidoillaan pystyy ehkä niin kuin sit taas erottautumaan sieltä kilpailijamassasta, jos ei välttämättä tuonne perinteisille valmistajille, GM:lle tai Fordille tai muille, niin haluta niin mielellään mennä duuniin. Eli pitkän tähtäimen story Teslan suhteen on edelleenkin hyvin mielenkiintoinen, mutta lyhyellä aikavälillä on selkeästi niin kuin vastatuulta ollut havaittavissa sekä sitten myös johdon puolelta ainakin omasta mielestä heikkoja päätöksiä, etenkin osakkeenomistajan näkökulmasta ja etenkin tässä ehkä niin kuin lyhyen aikavälin ajattelussa. Että se voi olla, että nyt jos niin kuin oikein pusketaan noin muut valmistajat ahtaalle ja painetaan hintoja ja otetaan markkinaosuutta ja kasvatetaan myyntiin, niin se voi olla pitkästä tähtäimistä tietysti hyvä strategia. Ja etenkin siinä vaiheessa, jos se autonominen ajaminen FSD onnistuu jossain vaiheessa ja saadaan myytyä sitten niitä tuotteita suurelle joukolle tai lähes kaikille ja sitä kautta saadaan ihan valtavia tuloja sitten taas. Se voi olla pitkässä juoksussa oikea strategia, mutta tällä hetkellä ja niin kuin lyhyessä juoksussa näyttää etenkin niin kuin sijoittajan näkökulmasta ja se, mitä sijoittajat priorisoi, niin huonolta tällä hetkellä. Ja sen takia tuo osake voi olla hyvinkin pienessä paineessa tämän vuoden aikana edelleenkin ja itse en ainakaan osta sitä uudestaan ennen kuin nähdään toisen kvartaalin raportti 3 kuukauden päästä. Sen jälkeen voin tehdä tämmöisiä pidemmän aikavälin päätöksiä seuraavan kerran, eli haluan ainakin sen nähdä seuraavaksi ennen kuin ostan sitä semmoiseen niin kuin pidempään holdiin. Ja tässä nimenomaan niin kuin käsittelyssä nyt se fundamentinäkemys, joka on se pidemmän aikavälin näkemys, se mitä tapahtuu seuraavien viikkojen tai kvartaalien aikana osakekurssissa, niin se on niin kuin sitten taas se treidaamispuoli, joka on erikseen tästä fundamentinäkemyksestä. Ja sitten viime jaksossa esitelty makro- ja markkinanäkemyslaidi. Se on iso ja tuhti kuin synti, mutta siellä on nyt pienellä pinkillä tekstillä ne muutokset, plus sitten se too long didn't read -tyypeille, niin täällä on tämä vihreä ja pinkki tällainen härkä ja karhunäkemys, missä se SP500 sen pisteluku nyt ikinä onkaan, niin tuolta voi nopsaa sitten aina tarkistaa. Joo, tosiaankin, jos haluaa lukea sen tämänhetkisen laajemman makro- ja markkinanäkemyksen myös niiden asioiden osalta, mitä ei ole tässä jaksossa ehditty tai mitä on järkeä joka viikko käsitellä, niin se löytyy tästä. Ja tosiaankin ainoa muutos on se tuonne osakemarkkinanäkemyksen puolelle, eli meillä on monia näitä eri syitä, minkä takia on todennäköisempää, että osakemarkkina on jo pohjannut ja ei tehdä enää uusia pohjia. Nyt lisätään yksi syy sinne, mikä on tosiaankin toi VIXi, mikä aikaisemmin tuossa käsiteltiin, että koskaan VIXin historiassa silloin, kun ollaan laskettu näille 16 tasoille, niin ei enää siinä karhumarkkinassa, mikä on ollut käynnissä, niin olla tehty enää uusia pohjia. Ja niin kuin jakson alussa mainitsitkin, niin tärkeimmät tulevat tilastot, julkistukset, niin ensi viikolla Fedi ja sitten työllisyystilastot. Niitä katsotaan sitten silmä kovana ensi viikolla. Ja sitten totta kai kertauksen vuoksi ollaan härkänä silloin, kun SP500 on 3900 yläpuolella ja karhuna silloin, kun SP500 valahtaa 3800 alapuolella. Ja aivan normaalisti taas salkut auki. Eli Jukka, sulla toi longituote salkussa edelleen. Aika hiljasta muutenkin, et eihän toi sunkaan graafi oikeastaan värähtänyt mihinkään suuntaan nyt viime viikkojen aikana. Kyllä, siellä on SP500 viputuotetta, eli se on suurin piirtein yhtä flättinen kuin markkina, että ihan pientä laskua siitä hinnasta, missä tuo tuote on ostettu, mutta tosiaankin jäädään odottamaan, että lähdetäänkö ylöspäin, mitä itse odotan, vai lähdetäänkö sitä suurempaa korjausliikkeeseen alaspäin. Ei suurempia liikkeitä, mutta seurataan silmä kovana, ja jos se breakout ylöspäin tapahtumassa, niin varmaan joko lisätään viputuotetta tai ostaa jotain suoria osakkeita silloin. Ja sun salkku, täällä on selkeä trendi ainakin huomattavissa, ja se on tuolta vuoden alusta
alkaen jatkunut vaan yhteen suuntaan. Kyllä, alaspäin. Se on tämän vuoden teema ja niillä mennään. Ja itsellä kanssa longi tuotesalkussa, se odottaa vinttikoiran lailla siellä lähtölaukaista, että milloin saa lähteä. Ja uraanista ehkä semmoinen ilmoitusluontoinen asia, että siellä pikkuhiljaa se uraanispottihinta, se on vähän hiipinyt vähän niin kuin ylöspäin. Nämä osakkeet on kuitenkin hiipinyt alaspäin. No ne hiipii alaspäin, mutta ne tulee sillä vähän viivellä. Siinä vaiheessa, kun spottihinta lähtee nousuun, niin todennäköisesti ja kaikkien odotuksien mukaan ainakin totta kai markkina ehkä toimii just päinvastoin, mutta joka tapauksessa niiden uraanifirmojenkin pitäisi siinä vaiheessa totta kai lähteä nousuun, että jos uraanin spottihinta lähtee nousuun. Ja niin kuin Järvelä Juho olikin tuolla Twitterin puolella huomannutkin, niin toi spottihinta, niin se on tehnyt tämmöisen pienen breakoutin tästä rangeista, niin kuin kuvasta näkyy, niin jos oikein tarkkaan katsoo, niin kyllä se breakoutti näkyy, ja toivon mukaan tämä olisi nyt se the breakout, jolloin lähdettäisiin uuteen nousuun. No niin, laitetaan sormet ja varpaat ristiin. Kiitos, koska mä olin kanssa sanomassa varpaita myötä. Ei muuta kuin ensi kertaan, eli pistäkää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen. Olitte sitten kuullut siitä kvartterista, mikä on siellä Nordnetin appissa, että voi kuunnella niitä konferenssipuheluja. Tuossakin mielenkiintoista tietää. Ja jos opitte jotain sen lisäksi, niin ilman muuta pistäkää ekstra peukkuu. Älkää painako 2 kertaa, se menee pois silloin. Pois. Painakaa vaan sillä niin kuin sen kerran, tai sillä, että se jää niin kuin, joo, hyvä. Eli ensi viikkoa, morjens. Hyviä treidejä.